Oi, tiedättekö mikä päivä on? No, kun mä kuvataan, niin on 27. Saatko mitä tai monetta kuuta? 5. toukokuuta. Ja sitten 2017. Niin, tässä tulee niinku My Day spesiaalia. Me ollaan menossa Lintsille. Mutta mulla on täällä äiti, kaveri ja sitten niin mun sisko ja sen äiti niin on sitten meidän kanssa. Ja se on sisko mulle sen takia, kun se on Soumaa isosiskoksi. No mutta nähdään sitten siellä Lintsillä. Niin me tultiin justiinsa bussista. Niin. Mä juoksin vaan takana ja tää halleluja. Mä oon siinä. Kamu nimittäin, tämä on kamalaa mun kamu. Eli siis se koko oli siinä videossa mun kanssa. Jep. Vanhuksille ei voi laskiaispullia. Koska ne kiharat lähtee. Tuu itse tähän. Moi. Moi. Äiti kihas mun hiukset. Ei oo pitkä matka, mennään tuolta mäki alas, pitää kävellä sieltä. Ja pääsen tähän videon mukaan, eikä jee. Eikä tykkäys. Tehdäänkö silleen, että niin, jos mut on tilannut, niin painaa laikia. Ja. Niin ja sitten myös jos niin aikoo tilata, niin sitten laikia. Mutta jos ei oo ja ei aio, niin sitten voi painaa sitä alas laikia. Ja nähdään myöhemmin. Eiks mun suosikki on pappis? Pääsekottajoulun kivoja, eli siis lohijärven ja seisi. Ja siinä on se, että se ei ees sekoita. Se ei ees sekoita päähän. Me ollaan nyt tämmöisessä, jossa tekee teidän se toi niin, vuorista. Tossa! Se lohikö? Se on jossain. Toi on se vuoristorata, mihin sä sanoit, että menet. Mä en näe yhtään. Toi oli isompi kuin me muistiin. No tai Milloin se viime? mutta hei, mä oon ollut tuolla. Ensi kesänä mennään sinne. Kato, se on vähän liian. Ja toi alue, mikä nyt tekee, ei ole enää linssiä. Tää on sama. Siellä oli Ville Piikin lailla. Niin, oliko siellä Viikingin lailla?
Kiitos, voitte vaihtaa seistä. Mennäänkö tonne? Karuselliin. Niin. Mentaa. Mä äsken menen. Mä tykkään siitä. Ai, mikä karuselli? Toi. Toi. Niin. No, mä en ole siinä ikinä. Kyllä. Käynyt missään koreissa. Jos siellä saa olla laukku. Apua! Laukku. Vuoristorata takana, miltä tuntuu? Ei enää ikinä! Ainakaan ensi kertaa. Oikeesti. Mä en tykkää näistä. Silloin se on ollut lahja. Okei, me ollaan maisemajutun alla. Joo, niin ollaan. Siis jos te olette samanlaisia kuin mä, ja mun suosittelu on... Äiti taas tykkäsi! Hui! Se vaan oikasi. Se oikasi, jos ei halua mennä tuolta. Käykää kiertämässä se. Näin.
Noniin. Mä en halua. Hei, nyt tässä menee sit edestakas nää. Hui! Hui. Tämä on hauskaa. Nyt täytyy pitää. Pitää. No niin, menkää, siellä tulee takana väkeä. Menkää, kun sieltä tulee väkeä. Hui! Taas tällä videolla mä sain videossa tämmösen. Siellä oli siin, keltainen ja ehe. Tää ehe on tämmönen. Mustikkaa. Tää on vähän kova. Mä pidetään paleille, jos on vihanen. Ja no, sellaisia mutta lähdettiin sitten siltä, tuolta lentää! Nyt tulee tää video loppuun, kaikki. Mitkä oli parhaimmat laitteet? Mun on pakko sanoa. Mä pystyn sanoa sen päähäimmän. Elikkä siis se oli kyllä ihan pakosti. Tai mustekala. Mä näytän tää kädessä. Tuolla. Se on tosi hauska. Tää on vaan peilikuva.
niin kun meidän piti etsiä se, niin me oltiin niinku... Hetkinen. Me oltiin siellä jossain vastakkaisessa Me suunnassa. oltiin magialla. Hetki, hei! Mä sanoin aika, missä me lähdettiin. Me oltiin tossa. Sitten meidän piti lähteä etsiä tota. Niin me mentiin tonne. Toi. Johdattu ei. No mä muistin niin. No, mikä oli sun lempparilaite? Mun lemppari on pakko sanoa, että se on toi Puuvuoriston rata. Sen takia, koska siinä on noi hypyt ja toinen, ne alamäet ei ole enää niin pahoja kuin ennen mulle on. Ja se, että nyt mä oon oppinut uuden taktiikan, eli sitten kun tulee sellainen pomppu, niin sitten vaan laittaa sen pahin pomppu, niin laittaa vaan jalat tavallaan niin kuin siihen seinään, niin ei pomppaa. Kun siinä on siis tämmönen, niin laittaa siihen... Ottaa tästä kiinni ja sitten tässä olisi nyt se seinä. Laittaa tohon sen niinku molemmat jalat. Sitten kun tulee se pomppu, sä et pompahda. Ja viimeinen, mä pompahdin aika kivasti, kun mä olin mun kaverin äidin kaverin kanssa. Tän suosikki on sama kuin mun inhokki. Mä just tykkään siitä. Mun äiti tykkää myös. Saatko mitkä sun esiin? Ai tuolla. Puuvuorista kadassa. Mitkä kohdat? Kaikki kohdat. Alamäet. Mä rakastan myös niitä alamäkiä. Mä rakastan sitä. Tiedättekö mitä mä rakastan siitä? Tiedättekö? No sitä loppua. Sitä kun se nimenomaan pysähtyi. Se laite oli mun suosikki. Mutta mustekala tuli ja box ykkönen, eli toisin sanoen Niinku, mustekala on nyt mun suosikki. Suosittelen. Mulla on meidän poppis, kun me otettiin, niinku mä olin siinä oli ekaa kertaa, niin se tuli mun ympäriksi, mutta nyt se on yhtä kiva se Puuvuoristen rata, koska mä oon tottunut siihen just sen takia, koska vaikka mä en oo ollut siinä 2 vuoteen. Mä näytän niin. Tuolla on ainakin jokeeta. Mä tiedän, että toi rata on. Niin. Mutta Mitä hitsiä? sitten toi on kingi. Toi on sellainen näköala juttu. Se ei mene vapaappudotukselle ja bla bla bla. Mutta ja nähdään ensi videossa. Moikka! Moikka!